eka käynnistys moottoriremontin jälkeen, eli hitsattu tankki ja kaastin putsattu ja uusi tiivistäjä ja puhtaat bensat tankissa. Katsotaan lähtekö. Meni hermo pellulla kun perkele aina rykii ja sammuu eikä sano hommia loppuun. Laitetaan noppeliksi tuosta noin. Kytki on vielä. Jumalauta! Vähän koputellaan. Noin. Ei vielä. Perkele, sehän näyttäisi, että se toimis. Täysillä. No niin. Hyvin pelittää. Vielä tuo sammutusnappi pitää